Tällaista juttua tulisi vielä tästä venttiililohkosta. Tein tuosta tuollaisen puutavarasta tuollaisen pöydän, niin saadaan se laskea suoraan vain remonttipöydälle ja tuosta saumasta tämä halkiaa. Ja saa nostaa tuon kanneen siitä vain pois sitten. Siinähän ei ole kuin 5 ruuvia. 5 ruuvia täällä molemmin puolin. Ja tästä sitten halkiaa. Niin sieltä löytyy sitten kaikenlaista orengasta sun muuta. Mutta sitten vielä tästä juttua tästä Vilppulan koneosapalvelun nosturista Kopa 3000, jolla on samanmoinen, niin tännehän meni tästä saumasta vesi, kun täällä alakerrassa on 3 litraa öljyä, niin vesi meni sinne ja sitten mä hitsasin siihen sarelipan, kun ne koneosapalvelus sanoo, että hitsaa siihen sarelippa, jotta ei sinne pääse vesi, eikä ole sen koommin mennyt vesi. Mutta tässä on sitten tiedoksi, vai jolla on sama nosturi, niin tässä on se alalaakeri. Tämä ui siellä öljyssä, tai tolppa ui täällä laakerin sisällä öljyssä. No siinä on se alalaakeri. Sitten on tässä pylvähän päällä, tämä on ylälaakeri, mikä on vaseliini voideltu. Ei sillä lailla ole vaarallinen se vesi, mutta sinne on varmaan kaikkiin nosturiin mennyt tuo vesi, kun siinä on ollut se on ollut se niin kuin tämä sauma on ollut auki, mistä se pyörii tämä pylväs. Niin, nyt tämä on niin, mutta näitä ei enää tehdä näitä nosturia, kun niistä tuli vissiin liiga hyviä. Tämä on sitten sillä lailla kiinni, että täällä on palakki tuon takareiden päällä ja se menee eteen asti tukirautana ja se on sitten tuohon pöydän päällä. Tämä on helppo irrottaa täältä, jos tarvitaan, että ei tarvita tuota nosturia. Ja sitten tämä toiseksi, että tämä nostaa. Mulla on tuo Komatsun kynsikauha, joka on niskakankahan valuhuulinen kauha, painaa 1200 kiloa. Niin tämä Kopa 3000 nostaa sen kärryille, kun mä tarvitten johonkin työmaalle sen, niin mä otan vain siitä otteesta, siinä on 20 lätkä muuten, niin mä otan sitä lätkästä kiinni tällä kouralla ja nostaa sen kyyttiin. 1200 kiloa. Jotta tällainen Kopa 3000 tämä on. Niin, sitten tässä on sitten vähän vanhempaa kalustua. Tässä on niin kuin näkyy, Vorti 4000, vuosimallia 70, joka pyörittää Hydorin traktorikompressoria, mikä on kans vuosimallia 70. Ja molemmat on tosi pätevässä kunnossa. Ja sitten tällä saa kivehen reikää aika vaivattomasti. Ja tuossa on sitten pora, joka on 240, se on 3 pora 240 pitkä. Sellainenkin reikä tulee aika vaivattomasti, kun on vain tähän kahavahan on mies. Niin tulee aika vaivattomasti tulee reikää. Jotta sellaista, mutta pitäisi mennä katsomaan jolloinkin tuo niskakankahan valuhuulinen kauha tuonne, mutta tuolla pellolla tuuloo niin peevelin kovaa, että siellä ei saa omaa ääntä edes kuuluvihin. Jotta tällaista mähän ostin tuon kompressorin 82 vuonna, sehän oli toki käytetty, mutta se on sen jälkeen aukaistu ja hoonattu ja
laitettu uudet renkaat ja laakeroutu Kampiaksella ja se ei oo kyllä, ei häpeä paljon uuttansa, jotta sellaista. Ja lauantaina sitten vissiin, lauantaina viedään tämä venttiililohko sinne Timon pöydälle Seinäjoelle. Näin on vähän sovittu, jotta sellainen juttu. Joo, ne tosiaan on lopettanut tuon koneosapalvelus tuon nosturin teon, niin siitä tuli vissiin liika hyvä. Mä en vähän epäile. No, tukijalakki on aivan helkkarimoiset, kun ne on niin leviälle makaa, että vähän saisi olla niinku jotakin hirrenpalikkaa. Mulla on ollut tuossa hirrenpalikka tuossa joskus kiinni tuossa tassun alla, mutta se niinku sitten, jos on vähän alhainen maasto, niin se sitä korjaa. Mutta niin, joo, mä soitin tosiaan koneosapalveluun, niin ei ne ole niitä enää hetkeen tehnyt näitä nosturia, ei kumpaakaan. Se pienempi oli 2200 ja tämä oli suurempi, oli 3000. Mutta kyllä näitä varmaan vielä on tuolla maakunnassa, että mihin niitä sitten onkin, mistä sen tietää. Mutta erittäin hyvä nosturi. Liika hyvä. No, seuraava video sitten.